Onko sinulla hyvä siellä, Ruu? Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. No niin, kulta. Uudestaan! Lisää! Kani. Jippii! Voi Ruu. Jaha, buha, haha. Mikä se sana oli? Aha. Se oli. Ahaa. Apua! Tiikeri, Nalepu! Voi Ruu, kulta, etkö pysty pomppimaan? Tiikeri, Nalepu! No siihen auttaa kalanmaksaöljy. Mikä öljy? Kalamaksaöljy! Sen avulla pompit korkealle. Ethän tahdo jäädä heiveröiseksi niin kuin Nasu. No niin, pitikö sinun kertoa minulle jotain, Ruukulta? Ei. Massuun sitten. Katsos, pystyt taas pomppimaan. Ja jos olet kiltti, Ruu, saat toisenkin lusikallisen. Ei! Voi, olen mennyt. Sinähän huudat, kuin olisit pataan joutumassa. Enkö sitten ole? No et tietenkään. Sinäpä pääsetkin nyt kylpyyn. Mieluummin pataan. Mutta Ruukulta, etkös tiedä, että äiti tietää aina mikä on parasta? Kyllä äiti aina tietää nyt kuinka toimitaan. Pienet metkut sietää, mut sitten siivotaan. On äidin kutsumusta kuin kenguruillakin. Hän mappaillessaan laulelee ja pölyt pyyhkii pomppuillessaan. Silti aina tietää nyt kuinka toimitaan. Kyllä äiti aina tietää, kun kylvyn aika on. Hän pestä muistaa korvan taustankin, siinä hän on ehdoton. Ja joka puuha varmasti loppuun saatetaan. Hän yksi ynnä yksi laskee takulla ja kaiken näkee. Äiti aina tietää nyt kuinka toimitaan. Ei tipahda, hän ansaan siis on ovelus turhaa. On kuin ei huomais lainkaan, jos joskus juksataan. Hän pikkusormen kiertää ympäri ja hieman halataan. Sitten pestään kaikki, korvat, hampaat, suu. Kun harjataan ja puunataan, niin pikkuhiljaa totuus paljastuu. Puhtaina aivan on äiti ja pikkuru. Kun näkee vaivan, ilmakin raikastuu. Kyllä äiti aina tietää. Kyllä äiti aina tietää. Kyllä äiti aina tietää. Ja nyt, arvaappas mitä seuraavaksi. Tietäisikö nyt tuota? Kylvyn jälkeen on aina kaksi tärkeää asiaa. Pipari ja sukko. Nasu.